Morjesta taas täältä messukeskuksesta, lauantai Assembly Winter 19, toinen päivä. Mulla on tässä CEO of Assembly, Pekka Pehu Aakko. Mikä on fiilikset? Hyvät fiilikset. Täällähän on väki täynnä. Tapahtuma on taas loppuun myyty ja paljon väkeä. Näyttää olevan hymy monien naamalla, niin eikä tässä voi olla kuin tyytyväinen. Mahtavaa. Siltä se tosiaan näyttää. Porukkaa tulee myös tuolta MP-messujen puolelta, eli kiinnostusta näkyy, mitä siellä kaikkea on. Hei, tossa oli äsken toi Telia Rise to the Top-tapahtuma. En ollut itse paikalla katsomassa, mutta mitä siinä tapahtui? Julkistettiin Telian eSports Series, eli Telian ja meidän Assemblyn tekemä liiga, peliliiga, joka pyörii kaksi seasonia vuodessa ja alkaa tässä nyt sitten tässä tämän kevään aikana, ja siitä tullaan sitten kertomaan lisää tarkemmin detaileja, mitä pelejä ja miten pelataan, mutta että sen julkistus oli täällä ja tästä eteenpäin, että Telia on aika ison commitmentin laittanut siihen, että tätä lähdetään tekemään ympärivuotisesti ja tästä monta vuotta eteenpäin vielä. Eli EU-urheilun kannalla ollaan taas Suomen maassa. Hei, ihan mahtava juttu kuulla. Sitten oli vielä semmoista huhupuhetta, että tänään oli jotain ennätyksiä rikottu Assembly Winterillä tänä vuonna teikäläisen osalta. Mitä on tapahtunut? Niin siis henkilökohtainen ennätys, eli mä oon ainoa universumin ihminen, joka on ollut jokaisessa Assemblyssä. Koska Jussi, siis, jonka kanssa ollaan Assemblyä pitkään tehty, hän muutti Sveitsiin ja ei tule tähän Winteriin, joten nyt mä oon sitten ottanut tässä kaulan ja olen ainoa ihminen, joka näissä kaikissa Assemblyissa on käynyt, että onko tämä nyt joku Highlander-saavutus tai achievementti, mikä lieneekään, mutta onhan se yhdenlainen saavutus sekin. Viimeinen mies seisomassa tästä alkuperäisestä poppoosta. Hei, ihan mahtavat onnittelut sulle tällaisesta saavutuksesta. Mitä odotat kaikkein eniten vielä viikonlopulta? No hyvää CS-finaalia. Kyllähän se on, niin kuin CS on mun sydämen laji ja sitä mä tässä venaan, että eiköhän en se vie se, mutta katsotaan. Toivottavasti on tiukka finaali, niin kuin oli summereillakin, että saadaan nähdä hyvää CS. Todella totta. Muista katsoa kaikki striimit ja pelit Assemblyn nettisivuilta, aikataulut sun muut. Twitchistä näkyy lähetykset ja muut. Mut hei, kiitos sulle, kiitos. Pekka Aakko.